Eduskunnan puhemies Sauli Niinistö toivoo laajempaa osanottoa Euroopan rahoitusvakausjärjestelyihin. Niinistö myös uskoo, että ainakin Kreikan kohdalla joudutaan vielä palaamaan keskusteluun maan mahdollisesta ajautumisesta velkajärjestelyyn. Puhemies myös kummeksuu sävyjä, joita on viime aikoina ilmestynyt Suomessa käytävään keskusteluun maamme vastuista Euroopan rahoitusvakausvälineiden toteuttamisessa. Me puhumme siitä, että tässä torjutaan finanssikriisiä, jotta, niin kuin sanotaan, Suomessa työpaikat säilyisivät. Ihan yhtä hyvin voitaisiin sanoa, että britti puhuisi, että jotta Briteissä työpaikat säilyvät. Jotenka argumentointi on estää finanssikriisi, joka aiheuttaisi kaikille vahinkoa. Mutta johtopäätös ei minusta olekaan ihan niin looginen. Euromaat maksavat ja ilmeisesti tällä kertaa nyt 3 A:n euromaat vain. Ja se, mitä minusta oikeus ja kohtuus vaatisi, että jos kerran pelastetaan kaikkien finanssijärjestelmää, pelastetaan erityisesti eurooppalaisia pankkeja, etteivät ne kaatuisi, niin vähän laajemmat hartiat kuin pelkästään eurohartiat olisivat paikalla. Ei tämä ole euro-ongelma. Ja oikeastaan se argumentti, että pelastaa finanssijärjestelmää, jotta talous ei kaadu, täysin todistaa, ettei tämä ole euro-ongelma, vaan tällainen laaja-alaisempi yhteinen ongelma, jossa sitten olisi toivonut todella, että kaikkikin EU-maat ja miksei velkojat tuolta muualtakin Yhdysvalloista, Kiinasta olisivat mukana myöskin näissä pelastusjärjestelmissä, heidän saataviankin tässä suojataan. Niin olet tainnut jo aikaisemmin todeta, että se, kenellä on riskit, myös auttaa. Se on jotenkin minusta semmoinen oikea ja kohtuullinen ajattelu, että jos jonkun maan pankkijärjestelmässä on erityisesti Kreikka tai Irlanti tai mitä tahansa perusteisia riskejä, niin silloin tietysti se maa voisi arvioida, että pelastaako se omat pankkinsa vai ei. Näinhän me jouduimme arvioimaan 90-luvulla. Mutta tämä koko prosessi, ja senkin olen kyllä todennut, erityisesti tuo Kreikka-ratkaisu tuli kyllä aika lailla nopeasti. Ja esimerkiksi Suomen mahdollisuudet siinä vaiheessa olivat kyllä aika rajalliset enää kääntää kelkkaa. Siis tarkoitan nyt huhtikuuta 2009. Nyt sitten olisin kyllä kovasti toivonut, että näissä rahoitusväline- ja mekanismiratkaisuissa olisi laajempia harteita mukana. No, Suomen osalle on esitetty väliaikaisen kriisirahaston takausten ehkä jopa kaksinkertaistamista. Ja maamme johto on antanut ymmärtää, että vaihtoehdot takausten nostolle ovat hyvin vähäiset. Sauli Niinistö, onko takaussummien nostolle mielestänne reaalisia vaihtoehtoja? Joo, kysymyshän on hiukan hassunkurista kyllä ollut tällainen laskennallinen, että alun perin kai ajateltiin, että niillä takauksilla olisi saatu tietty volyymi ulos. No, se puolittui sitten johonkin varmuusajattelu, haluttiin absoluuttista varmuutta. Minä olen kyllä sitä mieltä, että tätä kokonaisuutta ei ole kyllä vielä nähty ja epäilen kyllä vahvasti, että kaikkein hankalimmissa asemissa olevissa maissa, Kreikka ehkä etunenässä, kyllä vielä joudutaan palaamaan siihenkin keskusteluun, että pitäisikö vaan tehdä velkajärjestely. Ja nyt minusta tähän kokonaisuuteen on tullut aika outoja viritteitä. Niinkin on sanottu, että jollei Suomi ole mukana, niin Suomen pitää lähteä eurosta. Se on minusta jotenkin käsittämätöntä. Me emme ole liittyneet koskaan sellaiseen euroon, jossa olisi jotain velvollisuuksia maksaa muiden velkoja, vaan me olemme liittyneet euroon, jossa kiellettiin ottamasta osaa muiden velkataakkaan. Jotenka ei meille sieltä ensimmäisten joukossa lähtöä tulisi. No, kuten tässä jo viitattiin ja sivuttiin, Suomi on hoitanut asiansa hyvin. Olemme 3 A:n luottoluokituksen omaava maa ja tätä kautta myöskin harteemme euron kriisin hoidossa ovat verraten leveät. Sauli Niinistö, kuinka paljon muilta mailta heruu ymmärrystä Suomen tuskalle euroasiassa? Meillähän nyt kovasti kerrotaan, että Suomessa vain on syntynyt tällainen kysymyksen asettelu. Se ei kyllä pidä paikkaansa. Aika hiljattain Saksassahan 200 taloustieteilijää allekirjoitti muun muassa sellaisen vetoomuksen, että
ei tällä tiellä pitäisi enää kulkea, kyllä tätä joka puolella pohditaan. Ja Suomen asenne kyllä ymmärretään varsin hyvin, jos välitään vähän perustella ja esimerkiksi seuraavalla tavalla. Kreikassa brittiperäiset saatavat ovat, siis riskisaatavat, ovat noin 30 kertaa suuremmat kuin suomalaisperäiset. Mutta kun katsotaan apupakettia, niin meillä on se lähes 2 miljardia varattuna, Briteillä 0. Kun tästä esimerkistä lähtee liikkeelle, niin luulen, että meidän ikään kuin tämä kriittinen keskustelu me ymmärretään paljon paremmin, ja ainakin minä olen ottanut tämä esiin useassa kansainvälisessä yhteydessä keskustellessani, enkä ole saanut yhtään tyydyttävää vastausta tai sellaista vastausta, että eihän tuolla ole mitään merkitystä. Päinvastoin. Ja selvästi esimerkki iskee. Eli Suomea kyllä kuunnellaan. Ihan varmasti, joshan vaan välitään kertoa tämä todellinen tausta, että me kannamme kyllä aika huomattavan suuren vastuun ottaen huomioon suomalaisperäiset riskit, jotka ovat aivan miniluokkaa, jos verrataan muihin eurooppalaisiin, jopa Ruotsiin verrattuna. Toisin sanoen, ette pidä maatamme EU-häirikkönä, niin kuin tiedotusvälineissä on viime aikoina otsikoitu. Puhe siitä on lapsellista yliherkkyyttä. Olen sentään sitten niiden 7-8 ministerivuoden aikana Euroopan neuvostoissa nähnyt kyllä kaikenlaisia operaatioita, joissa todella on häiriköity. Ja häiriköinnin suunta on ollut se, että yritetään kahmia itselleen muiden kustannuksella. Nyt sitten, jos Suomi on tilanteessa, jossa joutuu kattamaan muiden kustannuksia, jos sitten vähän duubioidaan, niin ei kannattaisi kyllä tuollaisia puhua ollenkaan minusta. Oletteko vakuuttunut, että tämä argumentaatio on Suomen taholta viety riittävän selkeästi EU-pöytiin? Ainakin jos nyt on seurannut julkista keskustelua, niin kyllä varmasti Suomen hallitus on kovasti yrittänyt ainakin saada näkemyksiä esille. No, myös suurella valiokunnalla on takausten nostamiseen liittyvässä prosessissa oma roolinsa, ja kyseisessä valiokunnassa olevat opposition edustajat eivät ole hyväksyneet takausten nostoa. Ja tuoreessa muistissa on myös, kuinka keskustelu istuntosalissa äityi opposition hallituksen välillä jopa väännöksi itse kunkin edustajan isänmaallisuudesta. Sauli Niinistö, onko tämä kaikki nyt silkkaa vaalin alusopportunismia itse kultakin? En oikein siihen jaksa uskoa. Kyllä tässä varmasti, ja niin kuin jo meidän keskustelumme alussa totesin, niin aika paljon olisi nyt aihetta keskustella niin eurosta kuin EUnkin tulevaisuudesta myös Suomen kannalta arvioituna. Ja luulen, että tämä keskustelu, toki siinä on varmaan vaaliväritteisyyttäkin mukana, mutta voi toimia hyvin ponahduslautana siihenkin.